Niin. Videon pariin sitten. Morjesta, morjesta ja perjantai käyntiin lähti ja mä en oo tässä sanotaanko näin, että mä en oo hirveesti nukkunut. Toi viime yö meni kyllä vähän valvoten. Mutta tosiaan vähän huonoja uutisia tässä nytten kerrottavaa tontsalla, että tässä alkaa kanavalle tulee vähän uudet säännöt. Eli jatkossa kanavalla kanava siirtyy ainoastaan naisille suunnatuksi. Eli kanava tulee jatkossa olemaan naisille suunnattu. Ja näin. Ja moderaattorit, kun on sovittu moderaattorien kanssa jutellut ja tällainen, niin monet rupeaa miehiä pannaa, jos siellä alkaa kirjoittaa miehet. Eli ainoastaan naisille, niin naisille tarkoitettu nykyään sitten jatkossa on tämä Tontsa-kanava. Mutta iloisiin uutisiin sitten. Tuli synttärilahja fanilta ja naisfanilta. Jos joku nyt ihmettelee, miksi Tontsa ei oikein yöllä nukkunut, niin lähdin eilen lenkille ja yksi fani laittoi viestiä, lähdepähän lenkkeileen tänne päin, saat yhden vodkapullon siihen vodkaradioon. Ja sitten sain tän ja siellähän tuli sen naisen kanssa, nainen rupesi puhumaan sitten se vanina nainen, että nyt sitten olisi tämmöinen ehdotus, että se nainen alkaisi tekemään meikäläisen kanavalla vähän niinku niitä naisohjelmia, niin kanava rupesi sitten vähän pyörii semmoista naisohjelmaa ja tälläin. Niin mä ajattelin, mikäs siinä. Voisi ehkä saada naiskatsojakin tälleen. Mutta siinä sitten on se, että meikäläinen ei varmaan niin hirveästi enää niissä striimeissä pyöri sitten. Että voi olla, ettei niin paljon, mutta ehkä siellä taustalla vähän sitten. Mutta joo, tämmöistä tiedotusta tässä näin. Mutta tänään vielä sitten päätettiin, että tänään vielä Tontsa voi vetää sitten vielä äijien iltaa kello 19 sitten. Ja tämmösen parissa. Tää oli iloinen kyllä, tällä mennään. Eli viimeinen lähetys tänään. Tontsan niinku perinteinen lähetys. Perinteitä kunnioittaen. Eli tämmöstä alkaa sitten olemaan naisten kanava. Naisten kanava sitten tämä Tontsan kanava ja siirtyy täysin, mitä tätä voi tulla, mitäs mä veikkaisin, siinä varmaan meikkailua ja muita niitä naisellisia juttuja tulee varmaan jatkossa sitten, mutta ei siinä mitään, tällä se mennään, näillä mennään ja on täällä vielä sapuskaakin sitten, pörssikeittoa on. Votkaa ja pörssikeittoa. Eiköhän tää ole hyvää. Ai räipati rallaa. Mut joo, katellaan sitten kello 19. Ikävä kun nyt tietysti ikäviä uutisia poruka katsojille miespuolisille. Tietysti naisia ei varmaan haittaa, kun naiset voi katsoa sitten. Mut jatkossa ainoastaan naiset, että miehet nyt joudut tekemään kyllä sitten poistuun Tontsan kanavalta ja ottaan tilauksen pois. Ja näin. Olen hyvin pahoillaan, mutta hyvää viikonloppua perjantaita kaikille naisille. Näin. Morjens. Nyt on purkissa.